Susijengi jalkautuu tänään Helsingin keskustan K-marketteihin kilpailemaan hyvästä fiiliksestä. Kuka saa kerättyä eniten hymyjä, haleja ja hyvää fiilistä yleensäkin? Kaikki K-marketit on kiusaamisvapaita vyöhykkeitä. Ja Ali voi kertoa meille, mitä se käytännössä tarkoittaa. Kiusaamisvapaa vyöhyke tarkoittaa sitä, että jokainen K-marketti on semmoinen turvallinen paikka. Että jos koet, että sua kiusataan, niin riippumatta siitä, että minkä ikäinen sä oot, sä voit kävellä tonne sisälle ja ottaa vaan joku tosta meidän aikuisista. Sanoit, että hei, mua kiusataan ja me pistetään stoppi sille tilanteelle ja annetaan sulle semmoinen turvallinen olo. Hei, sieltä se susijengi tuleekin. Jaetaan teidät joukkueisiin tänään ja käydään kerää hyvää fiilistä. Miltä saatte pisteitä, niin on asiakkaan hymy, heittää yläfemmat jonkunkaan, paljon hyvä. Saatte työntekijän nauramaan, signature movie. Isoimmat pinnat on hei, teette yhteisvideon kauppiaan kanssa. Jokainen kerää omalle joukkueelle pinnoja, mutta samalla kerätään yhteispottia pinnoja kaikille. Ja lopuksi selvii, että mikä se on, että miten niitä pinnoja saadaan aikaan. Se on muuten osa tätä kilpailua on se, että miten te pääsette sinne. Lauri saa Henkan ohjeiden mukaan kävellä 10 minuuttia enemmän, eikä saa käyttää skuuttia. Okei, kuski, Töölön torille. Signature move. Vedäänkö mä tuplahaukat vai? Ei kun asento. Voidaan reenaa. Sento! Lepo! Sento! Lepo! Ei sitä voi istumilten tehdä. No niin, tullaan erottamaan K-markettiin. Mennään katsomaan sisälle, että löytyisikö sieltä iloisia kilpailijoita. Näyttää siltä, että jätkät vetää koristreenejä. Vedät 360 donkki ja sit sen jälkeen you wanna raise the roof. Tiedätkö, Michael Jordanin signature move oli se, että se heitti vaparit silmät kiinni. Nyt mä haluan nähdä yhden heiton silleen, että just ennen kuin se lait silmät kiinni. Katsotaan meneekö sisään. Hymy, asiakkaan hymy. Kaikki niinku heittäytyy tähän täysin mukaan, että se kilpailuhenkisyys on kuitenkin sillä tasolla. Erityisesti totta kai Sasu pitää aina nostaa Salinin ryhmää, että mitä nämä kaverit saa aikaan. Saataisko me pieni semmonen niinku... Pum! Saanko mä high fiveit vielä? Mulla on tää riitä. Tässä on kyllä kasaamisohjeetkin, jos haluatte. Eikö se miten mies tekee, että ensin tehdään ja sitten kiroillaan? Hei, kamera tuli. Hyvä. Mä sain sen sieltä. Se on näin. Kuvitellaan, että meillä on pallo vasemmassa kädessä, pommutetaan näin. Sitten me hypätään oikein jalka ja sitten heitetään. Noniin, hyvä. Nyt mä sain yhden signature movie. Eron on kanssa aika kova heittäytyä tämmöisiin kamppailuihin mukaan. Se voisi olla aika iso ekstra piste. Mikä? Jos sä kysyt ihmiset, käyttääkö ne K-markettiin, saako sua häiritä vähän se? Saattakaa. Oot sä K-marketin asiakas? Joo. Okei, no saadaanko me sulta yläfemma? Riittääkö se? No niin, riittää. Saatiin eka piste. Mä otin kapteenin roolin haltuun. Pitää näyttää esimerkkiä tällä kahdelle. Päivää. Edon. Me oltiin just tulossa tauolle, mutta... Päivää. 2 euroa 15 senttiä. Onko plussakorttia? Voitais mennä tuohon kadulle. Meillä on ruusuja. Molemmille. No niin, sieltä tulee. Yes. Muistakaa käydä K-marketissa. Kaikki löytyy. Suomen paras valikoima. Ja sitten tietysti Lauri, ehtiikö se saamaan mitään niinku aikaa siellä vai onko se pelkkää nimmarien kirjoittelu? Maistuisiko popcorni? Ja saanko ylävitosen tästä maksuksi? Mitäs sais olla? 400 grammaa lohta, kiitos. 400 grammaa lohta. No niin, ai niin, paperi voisi laittaa ekaksi siinä tietysti. No siinä olisi 388. Se on täydellinen. Miten hieno paketti! Se on tosi hienosti paketoitu. Toivottavasti avaat mahdollisimman nopeasti. Yläfemmoi vastaa, täältä saa ilmasta makkaraa. Alamallakin saa makkara. Hei, pitäis meidän kaikki ottaa semmonen kolmoista? Ai ryhmähalli. Matseen on saanut työntekijän nauramaan, eli... Raksi ruutuun. Nyt tullaan tänne Museokadun K-kauppaan ja katsotaan miten täällä menee. Team Murphyllä. Tämä ryhmä on keskittynyt erityisesti pitkiin haleihin. Meillä on laskettu, jos hali on alle 5 sekuntia. Ja vaan mun mielestä semmoiset niinku pikku nypyhalit, niin niitä ei pitäisi laskea ollenkaan. Meidän kaikki K-marketit on kiusaamisvapaita vyöhykkeitä. Jos sä näet kiusaamista, niin puutu siihen. Meillä on myös aikuisille tämmöinen välittävän aikuisen muistilista, missä kerrotaan tärkeimmät asiat kiusaamiseen puuttumisissa. Jos te olette 2 kärpästä yhden iskulla, niin signature movie opettaa kauppialle. Sitten kauppias voi vetää se omaa somea, että hei, kattokaa mitä mä opin näitä pelaajilta. Kapteeni osaa vieläkin johtaa. On kyllä. Mä mietin vähän juttuja, että miten sä voit kauppiaan kanssa aina niinku heittää vaikka dabit eli yläfemmat, niin lyödään ohi. Ei hitsiläinen, tullaan takaisin ja vedetään noin ja puristaan kunnolla ja sanotaan hyvää päivää kauppia. Hyvää päivää. Juuri näin. Loistavaa, näin. Hyvä.
näyttää kuinka vahva sä oot. Yes. Hei jätkät, nyt on tullut viesti. Nyt ratkaistaan voittajajoukkue. Kuvatkaa yksi yhteishuutovideo. Jokaisessa huudossa mukana olevasta 1 piste. Ottakaa siis mahdollisimman monta ulkopuolista mukaan. Huudahdus Susijengi. Nyt rekrytointi. Joo, torille. Anteeksi, onko sun kiire? No ei nyt. Meillä on aika iso juttu tää. Tarvittais isosti apua nyt. Täällä on Lauri Markkanen! Kimppa huutoon mukaan sieltä. Meillä on aika hyvä porukka tähän, mutta jos ei muuta, niin mä ainakin voittaan kovemmalla äänellä kuin kukaan muu, eikö niin? Susijengi! Jos pitäisi arvotella, että kukakohan voittaisi tän, niin Edonin joukkue voi olla vahvoilla. Susijengi! Tai sitten Salinin joukkue. Susijengi! Kilpailu on päättynyt. Nyt kasataan kaikki joukkueet yhteen ja katsotaan kuka on voittanut. Tasainen kilpailu oli. Viimeinen vaihe ratkaisi sen ja mun pitää sanoa, että se oli Laurin joukkue. 52 huutajaa, 152 pistet yhteensä. Anne jakaa palkinnot ja sitten kertoo teille vähän tästä pääpotista. Te keräsitte tekemisellänne 10 000 Mannerheimin lastensuojeluliitolle. Kiitos siitä teille. Kaikki meni hyvin, jaettiin hyvää mieltä ja hyvän asian puolesta taisteltiin. Hyvää päivää.